nyt! Jähdenarottiin tiukenottein. Välineisiin ruvetaan rupeamaan eri taktiikoita, sillä aletaan ensin näköjä täytettä. Osassa paikkaa, tai itse nyt ruvettiinkin ottaa mallia myös muista, ei laitaan täytteet paikalleen. Ja ehkä tämä on aikaisemmin vuosia helpompaa, sillä ei tarvitse tuota taikinaa sitten kaulita, koska nämä pohjat ovat valmiita, samankokoisia pohjia kaikki. Puoli minuuttia mennyt tällä hetkellä ja täällä alkaa olla valmiita tuotoksia, nopeaa toimintaa. Sanoisin itsekin aikoinaan tähän osallistuin, sanotaan, että ihan noin nopeasti itsellä ei ole homma käynyt. Hitusen huterampaa oli itsellä toiminta, mutta täällähän Matillakin oikein komeita tuotoksia. Se, että mies ei osaa rymyyttä, niin ei pidä kyllä paikkansa, niin kai ihan oikein komean näköistä tuotosta tulee. Onko taikinassa joku kovia pohjia taikinassa, eli hitusen hankaloittaa rypytystä ilmeisesti vai kovaa pohjaa. Aina täytyy ottaa olosuhteet huomioon, se on kaikille sama, muistaa se. Mutta kovalla taikinalla tänään joudutaan rypyttämään, katsotaan vaikuttaako se lopputuloksiin minkä verran. Onko se parantava vaikutus vai huonontava vaikutus? Huonontava vaikutus, sanovat kilpailijat, luotamme heihin. Mitäs meillä aika näyttää? Puoli minuuttia aikaa tehdä luonnokset valmiiksi. Ja täällä virallisena ajanottajana Jari Kymmönen. Mies, johon voi ajanottaessa luottaa. Ja täällä seuraavalla samalla kelloa, että osaa sanoa sitten kilpailijalle. 10 sekuntia aikaa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja aika!